Termotuote on uusi innovatiivinen tapa korjata valesokkelitalojen homeongelmat. Valessokkelirakenne on riskirakenne. Seinän alarakenteet ovat kosteusalttiina, johon on syynä maakosteuden pääseminen tuulettumattomaan seinän alaosaan. Tämä synnyttää kosteusotolliset olosuhteet kosteus- ja mikrobivaurioiden synnylle. Termokenkä koostuu 3 sähkösinkitystä teräslevystä ja se asennetaan kantavan seinärungon runkopuiden alaosaan. Termopalkki on valmistettu EPS-eristeestä ja se asennetaan seinän alaosaan lämpöeristeeksi ja samalla se toimii sisäseinälevyn, alareunan ja jalkalistan kiinnitysalustana. Termotuotteen asentaminen on helppoa ja nopeaa. Ensiksi runkopuu katkaistaan termokengän hyllyn korkeudelta. Tämän jälkeen alajuoksupuu katkaistaan ja irrotetaan ja alue puhdistetaan sekä desinfioidaan. Termotuotetta käytettäessä taloa ei tarvitse tukea asentamisen aikana, millä vältytään esim. Siirto-, asennus- ja purkutöiltä. Pystytolppaan tehdään katkaisukohdalle merkki ja sen jälkeen se katkaistaan hyllyn korkeudelta. Termokengän yläosaa nostetaan 1 senttimetri alaosaa ylemmäksi. Naula työnnetään termokengän alaosaan, mikä pitää yläosaa ylhäällä. Termokenkä asennetaan pystytolppaan vasaran avulla. Termokengän alle asetetaan huopakaistale asennuksen helpottamiseksi. Ulompi C-profiili nostetaan pystytolpan päälle siten, että se on yhtä paljon pystytolpan ja termokengän alaosan päällä. Tämän jälkeen termokengän yläosa kiinnitetään pystytolppaan nauloilla tai ruuveilla. Termokenkä kiinnitetään sokkeliin poraamalla ensin termokengän jalkaterän läpi sokkeliin reikä. Kiinnitykseen voidaan käyttää esimerkiksi betoniruuvia tai kiila-ankkuria. Termokengän asennus on valmis. Termopalkki asennetaan katkaisemalla se määrämittaiseksi ja asentamalla termokenkien väliin lämmöneristeeksi ja sisäseinälevyn alareunan ja jalkalistan kiinnitysalustaksi. Termopalkki kiinnitetään alustaan ja pystypiiruihin polyuretaanilla. Työ viimeistellään pursottamalla polyuretaania saumoihin tiivistykseksi. Tarkemmat asennusohjeet löydät nettisivuiltamme. Termotuote on voittanut kosteusturvallisen rakentamisen ykköspalkinnon ja sitä suosittelevat alan ammattilaiset. Termotuotteen käyttö nopeuttaa työtä jopa 60% verrattuna harkkomuuraukseen. Termotuote on myös noin 15–20% edullisempi korjaustapa kuin harkkomuuraus. Lisätietoa termotuotteesta ja sen asentamisesta löydät sivuiltamme www.lamox.fi tai ota yhteyttä suoraan meihin, niin kerromme lisää. info@lamox.fi